Drive to redeploy fallen teammates. Here. Kill to bring them back fast. Joo, täällä jossain. Toinen on katolla ja toinen on siellä takana. Trätti katolle. Alhaalla on toinen. Joo, nyt alas. Downi katolle. Heitä nadee. Nyt osuin siihen. Osuin, ei kuollu. Mä pistin suoraan niitten päälle. Toinen kuoli, toinen on alhaa. Okei, okay. Onks sulla mitään uavin tapasta? Ostappa kaupalta, eikö? Mä pistin uave. Joo. Tos. Downi. Tulee pintaa. Miss? Okei, okay, mä tuun sinne. Voidaan olla täällä ylhäällä. Jup. Vedä gas plane. One requesting recon at this time. Mulla on advance seuraavaksi. On downissa. Okei. Okay. Äiti sulle saa. Mulla on toinen selkeä, mitä? Kiitos. Be advised, there's an enemy squad gunning for you. Tää revaa, tää helppoa. Juu, siellä, 37 metriä. Kolme henkeä. Yksi tappo. Joo. Tos tulee. Tulee sieltä. Voitellessa se, mä otan tänne. Voidelta. Räkki. Mä tiedän, missä on. Helppoo, helppoo, helppoo. Mä saatiin käytettyä advanssi loppuun. Katohan, kerran. Tällä ei näe. Haistakaa tälleen niinku vittu vihollista. Niin. Ai kun ihan 3 killia. Mä luulin, että mä tein tuohon 87. Siis edellisessä pelissä